Morjesta ja tervetuloa taas tänne Jousiammuntakanavan pariin. Tänään opetellaan solmimaan solmu, joka on aika monikäyttöinen. Sitä voidaan käyttää muun muassa enimmäkseen nokkipaikan solmimiseen, mutta sitä voidaan käyttää myöskin takatähtäimen varmistamiseen. Katsotaan se vähän myöhemmin tässä videossa, että kuin se oikein tapahtuu ja miten sitä solmua pitää siinä tilanteessa käyttää. Mutta ihan ensimmäisenä niin otetaan tämmönen PCY:n keskiservinkilangan pätkä ja aletaan solmimaan sitä itse solmua ja katsellaan vähän, että kuinka se solmu oikein solmitaan. Tosi yksinkertainen solmu, tosi monikäyttöinen ja aivan must jokaisen jousiharrastajan osaamisrepertuaarissa. Eiköhän aloiteta. Ihan ensimmäisenä niin myöhän tarvittaa vähän narua. Mulla on tässä tämmöstä PCY:n, olisiko tää on 0,25 paksuudeltaan, niin keskiservinkin narua. Me otetaan tätä tämmönen, oiskohan vaikka 25-30 senttiä. Mieluummin vähän liikaa kuin liian vähän. Ja mä ite tykkään polttamalla katkaista tän aina sytkärillä, koska tää on vähän semmoista tää PCY-lanka varsinkin. Ja myöskin jotkut nailonipohjaiset langat, että ne ei oikein tahon niin kuin mielellään hirveän helposti niin kuin katketa. Et saksillakin ne vaan nuljuaa tosi paljon siinä välissä, jos se on ihan superterävät sakset. Mutta myöskin jos ne katkaisee terällä, niin sitten ne tahtoo alkaa purkaantumaan vähän ne narut. Ja ne ei välttämättä niin kuin enää ole niin hyviä sitten, kun alkaa sitä solmua tekemään. Niin mä yleensä aina sytkärillä pistän poikki tämän narun pään tästä näin. Ja mä saan vähän niin kuin 2 kärpästä yhdellä iskulla. Nyt kun meillä on tosiaan tämmönen noin 25-30 senttiä tätä narua, niin me tehdään tämmönen luuppi tästä. Elikkä tehdään tämmönen U-muotoinen tästä. Ja nyt me laitetaan tästä tähän jänteelle, elikkä tuohon jänteen päälle näin. Ja voidaan painaa etusormella tai peukalolla, kummalla on helpompi. Sitten me otetaan aivan sama jompikumpi näistä takana olevista narunpäistä. Ja me lähdetään kierittämään sitä tämän luupin ympäri. Jos sidotaan nokin paikkaa, niin mä oon tykännyt tehdä yleensä 4 kierrosta. Ja sitten jos tehdään tämmönen takatähtäimen lukkosolmu, niin siihen on käyttänyt semmoista 6-8 kiepautusta tästä ympäri. Elikkä 1, 2, 3 ja 4. Ja nyt kun meillä on 4 näitä kiepautuksia tässä, niin me otetaan vielä 1 kiepautus, mutta se ei ole täys, vaan se on vähän niin kuin puolikas. Ja me halutaan työntää tää narun pää tästä meidän luupista lävite. Mutta me halutaan myöskin aina varmistaa, että se tulee tältä luupin jänteen puolelta, eli tältä takapuolelta. Ei ikinä tältä etupuolelta, koska jos se työnnetään tästä etupuolelta, niin se tekee vähän semmoisen niin kuin solmun tuohon, niin se ei ikinä oikein kiristy kunnolla. Eli aina pidetään vaan huoli, että tuolta takapuolelta, jänteen puolelta, niin työnnetään se lävite. Sen jälkeen otetaan toisella kädellä täältä taaempana ranteen puolella olevasta narun päästä ja aletaan vähän niin kuin nytkyttämään tätä meidän pakettia niin kuin tiukemmaksi nipuksi näin. Noin. Ja nyt me huomataan, että meillä on tässä tämmönen aika näpäkkä nippu. Ja jos meillä olisi nyt vaikka nokin paikka merkattuna tussilla, niin nyt meidän olisi helppo siirtää tää sitten siihen oikealle kohdalle, jos tarve vaatii. Jos me halutaan kiristää tätä, niin me jatketaan tätä nytkyttelyä. Ja ei nytkytellä liikaa, nytkytellään aina vaan sen verran, että se on semmonen nätti paketti, että nämä on yhdessä nämä kaikki punokset täällä tai nämä kiepautukset. Ja sitten kun me ollaan saatu se oikealle kohdalle, niin sit vasta vetään se täältä takanarusta kokonaan kunnolla kireelle. Ja nyt me nähdään, että meillä on tää loopin pää tässä, niin me kiristetään tää solmu kierittämällä tää takanaru, ranteen puolen naru jonkun työkalun tai sormien ympärille ja me veetään
tämä etupuolen naru vähän niin kuin lävite tästä solmusta. Se yleensä pitää semmoisen nytkähyksen, jos on nailonipohjasta narua, niin se saattaa pitää semmoisen kovan napsahuksenkin. Et sitä napsahusta ei kannata niin kuin pelätä. Niin vähän annetaan tukea ja lähdetään vetämään tästä. Noniin, eli tässä kuuluu toi napsahus, mistä mainihin. Se vaatii joskus vähän reilummin voimaa, että sen saa oikein kunnolla tulemaan siitä lävite. Mut nyt me ollaan veetty tää etupään naru tänne taakse lävite. Ja tosiaan, jos te kiristätte liian tiukkaan tämän paketin ennen kuin te veätte sen siitä lävite, niin se ei välttämättä tuu kunnolla siitä. Ei välttämättä tuu ollenkaan. Eli sen takia aina niin jätetään silleen, että se silleen tosi hyvin liikkuu tässä ja sit vasta kiristetään. Ja jos se nyt liikkuu, niin kuin tääkin liikkuu, tälleen suhteellisen helposti tässä, niin me voidaan vielä jatkokiristää sitä samalla tavalla, että vähän nytkytellään ja sitten otetaan ja täältä takapään narusta niin vetää vielä vähän kireemmälle sitä. Tää etupään naru joskus tulla semmosena lenkkinä täältä takaa lävite, niin sen voi vaan nykäistä täältä etupäästä sitten taas takas kireelle. Mut nyt meillä on tässä tämmönen aika näppärän näköinen nokkipaikkasolmu. Tosiaan 6-8 kierrosta niin tuolle takatähtäimen lukkosolmulle. Sitten vaan katkaistaan narun päät poikki. Aina muistetaan, että tehdään se jänteestä poispäin. Ja sitten vaan sytkärillä poltetaan ne narut siitä loppuun, vähän niin kuin lukkoon. Ja muistetaan, että kun poltetaan nämä silleen, että tämä on tätä jännettä vasten tämä solmu, niin keskiservingin, koska se on sitä servinkiä vasten se narun pää, niin sen voi antaa palaa loppuun asti ja sit vasta painaa. Mutta tämä kannattaa antaa palaa niin kuin vähän ennen tota jännettä, niin otatte ja painatte sen sormella tätä itse solmua vasten, koska jos se palaa loppuun asti, niin se tuli koskettaa tota jännettä ja sehän totta kai sit vaurioittaa sitä. Ja aina narut ylöspäin, eli lämpö nousee ylös, niin ei vauriteta jännettä. Noin. Siinä meillä on nyt tosi näppärän näköinen solmu. Aika helppo, eikö? Seuraavaksi katsotaankin, että miten tällä samalla solmulla saadaan taljajousen takaa tähtäin lukittua paikalleen. Mulla on tuossa prässissä semmonen taljajousi, jos on pakko-ohjautuva takatähtäin, jota ei oikein pysty sitomaan kunnolla mitenkään muuten kuin käyttämällä tämmöisiä lukkosolmuja, niin lähdetään tsiikaan vähän, että miltä se oikein näyttää. Eli täällä meillä olisi tämmönen taljajousi, jossa on tämmönen pakko-ohjautuva takatähtäin. Eli pakko-ohjautuvalla tähtäimellä tarkoitetaan tämmöistä takatähtäintä, jossa on tämmönen kumilenkki, kuminauha, ja se vetää sen aina suoraan siinä vaiheessa, kun tää jousi vetää vireeseen. Ja tää kyseinen takatähtäin, niin tää on vähän omituinen siitä, että tämän muodon takia niin tätä ei voi oikein sitoa normaalin takatähtäimen tapaan kiinni. Ja tässä mä oon käyttänyt sitten tämmöisiä lukkosolmuja, millä pystyy sitten tämän takatähtäimen varmistamaan, että se ei lennä pois siitä, kun tällä jousella ammutaan. Eli tässä on tosiaan vaan tämmöiset isot tämmöiset leveät olaat, mitkä sitten niin kuin pitää sen tuossa paikallaan. Ja täällä on aivan samanlaiset solmut tosiaan täällä, mitkä tehtiin noin nokkipaikan solmut. Ja nämä on vaan vähän pidemmät ja nämä on myöskin paljon löysemmät. Ja
se, miten näistä saa helposti löysemmät, on se, että kun ottaa tätä solmua tästä, vetää se ensin tällä vähän kauempana, nytkyttelee pakettiin, ja sitten kun se vielä helposti liikkuu, niin vetää sen tänne semmoiseen kohtaan, missä nämä jänteet on, ei nyt aivan täysin yhdessä, mutta melkein yhdessä, eli vaikka johonkin tähän kohtaan. Näin. Niin nyt kun sen tästä kiristää, niin kun tää jänne yrittää mennä leveämmälle tässä eessä, niin se jää silleen sopivan löysälle tässä. Et se ei niin kuin mene hirveän tiukkaan, koska jos se on kauhean tiukka ja sä haluat siirtää tätä takatähtäintä niin kuin alaspäin esimerkiksi, niin se voi joskus olla tosi hankalaa, jos tämä lukkosolmu ei liiku kunnolla tässä mukana. Et itsestään ampuessaan tämä solmu ei kyllä lähde liikkumaan mihinkään, mutta sitten niin kuin, jos on jousi, jota käyttää vaikka useampi ihminen ja sitä pitää nopeasti säätää, niin mä tykkään ainakin, että nämä on tämmöisiä helppoja ja nopeasti säädettäviä, että liikkuu tälleen mukavasti. Tämän päivän nokkipaikan solmun sitomisvideo ja takatähtäimen lukkosolmun sitomisvideo alkaa olla nyt loppusuoralla. Kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti videosta oli teille jotain apua ja perinteiseen tapaan niin mehän nähdään taas seuraavalla videolla. Se on morjesta!